nyt taas aiheena perustukset. Perustuksia mä mietin tällä mökillä aika pitkään, minkälaista mä tekisin. Tänne ei oikein pääse millään koneella. Ja myös tarkoitus oli tehdä aika pienellä budjetilla, mutta kuitenkin hyvät halvalla onnistuu, jos tekee itse mahdollisimman paljon. Vaatii toki paljon aikaa. Mutta mulla ei ollut mitään aikataulua tämän kanssa, joten aikaa sinänsä oli. Se, miten mä päädyin tällaisiin perustuksiin, oli se, että mulla oli sattumalta tässä semmonen pieni kasvimaa, missä kasvoi marjapensaita, ja niitä oli vähän tässä eri kohdassa. Jossain kohti mä huomasin, että kallio on hirveän lähellä pintaa. Niin sitten mä ajattelin, tai mä kaivelin vähän lisää reikiä, ja sitten mä huomasin, että kallio tosiaan on moneskin kohtaa aika lähellä pintaa. Toki mä en ihan koko tätä aluetta silloin kaivannut, enkä tiennyt, että mitä kaikkea tulee vastaan. Mutta mä muutaman koereiän kaivoin, ja kallio oli parhaimmillaan 10-15 sentin päässä maanpinnasta. Joten sitten mä ajattelin, että mä varmaan teen perustukset, jotka lähtee kalliolta. Halusin tukevat perustukset ja sitten sillä tavalla ei ole se routa mikään ongelma. Ja nyt näitä on tehty parisen vuotta varmaankin. Niin mä aloitin sillä tavalla, että mä mittasin tähän paikan ja merkkasin sen paaluilla ja naruilla. Ja sitten kun mä rupesin ensimmäistä kulmaa kaivamaan, niin siinä kävi semmoinen juttu, että sieltä tuli kyllä kallio vastaan. Mutta siinä kalliossa oli semmoinen porras. Ja se porras oli aika lähellä pintaa, ehkä 20-30 senttiä, mutta siitä lähti alaspäin. Mä en edes ikinä löytänyt sieltä sitä kalliota, mä en kaivannut niin syvälle. Ja se pilari olisi tullut just puoliksi portaan päälle ja puoliksi tyhjän päälle, joten mä sitten heti ensimmäisen reiän kohdalla päädyin semmoiseen ratkaisuun, että mä siirrän vähän tätä mun kehikkoa parikymmentä senttiä. Joten mä joudun sitten laittamaan taas narut ja tolpat mittailemaan uudelleen, ottaa ristinmitat ja muut. Mutta sitten mä sain sen ensimmäisen tolpan, joka on itse asiassa mun takana oleva. Sain sen lähteä kokonaan kalliolta, eikä tullut sitten mitään aika helposti. Sitten seuraavatkin meni aika helposti. Tuolla päässä tää vähän kohoaa tonne ylöspäin. Ja siellä sitten kallio olikin vähän syvemmällä. Syvimmillään se taisi olla 90 senttiä metri maanpinnasta. Siellä joutui kaivaa aika paljon. Sitten onneksi toisessa päässä sitten oli jo lähempänä. Että oli yksi semmoinen erittäin syvä kuoppa, mutta muut löytyi sitten 15-40 sentin päässä maanpinnasta. Tuli kallio vastaan, että ei ollut hirveän pahoja juttuja kaivella. Ja sitten vaatimuksia perustuksille oli se tosiaan, että pitää olla hyvin tuulettuva. Ja nyt täältä korkeammasta kohtaa perustukset on noin 80 senttiä maasta ylöspäin. Ja tuolla matalammalla kohdalla sielläkin ollaan 60 sentissä. Eli pohjan pitäisi hyvin tuulettua ja mahdollistaa myös sen, että jos tarvii mennä tekemään jotain huoltotöitä tai jotain muuta alapohjalle, niin pystyy ryömittaloilla tarvittaessa. Se, miten mä läksin sitten noita pilareita tekemään, oli niin, että mä kaivoin tosiaan kuopan kallioon. Sitten mä tein sinne kallioon 4-5 reikää, löin sinne rautatapit. Senkin mä valoin siihen jonkinlaisen kakun, jos oli tarvetta. Riippuu vähän siitä, millainen se kallion pinta on. Jos se oli kovin epätasainen, niin sitten mä valoin siihen kakun ensin ja sitten siitä lähti noilla pilariharkoilla ylöspäin. Ja sitten jos se kallio oli valmiiksi tasainen, niin sitten mä vaan laitoin siihen vähän betonia ja suoraan läksin siitä ilman se ihme. Mutta aina mä laitoin sinne niitä rautatankoja. Ja aluksi mä kokeilin sitä, että mä ankkuroin ne semmoisella ankkurin massalla ne rautatangot sinne reikään kiinni, mutta se ei oikein toiminut. Se oli tosi kallista se massa. Se piti käyttää kerralla. Ja sitten mä huomasin, että kun tekee 8 millin reijää ja hakkaa sinne 8 millin rautatapin, niin se menee tosi tiukkaan sinne. Ja toisaalta kun sitten paino tulee ylhäältä päin, liike voisi tulla sivut, mikä ei nosta niitä, niin
Siinä mielessä ei tule semmoista nostovoimaa niihin, joten en nähnyt sitten mitään syytä sille ankkurimassalle. Siis pilariharkat on valettu, nämä on ponttipilariharkkoja, niistä on valettu noin pilarit ja sitten mä oon pinnottanut tommoselle, tähän se oli nimeltä, jotain sementtilaastia. Jostain kuitenkin luin, että jos pilarit menee maan alle, niin silloin ne kannattaisi tulla pinnottaa ja se varmaan kyllä pitää paikkansa. Mulla oli tuossa yksi pilari, minkä mä peitin maalla. Siinä ei nyt tullut paljon, se oli tosi lähellä se kallion pinta, mutta mä peitin sen maalla. Ja seuraavana kesänä sinne pilariharkon sisään kasvoi jo mansikan juuret. Et kun mä otin sitten sen maan pois siitä, niin harkon kyljistä kasvoi mansikan taimi. Niin se on aika höttöstä, että varmaan toi pinnoite pitää huolta siitä, että sinne ei pääse juuret eikä niin hyvin vesikään. Tuo pinnoite näyttäisi olevan sellaista, että kun siihen suihkuttaa vettä, niin vesi valuu sitä myöten alas, että se ei ime kovin hyvin vettä, kun taas tuo harkkohan sen läpi voi melkein kaataa vettä. Että se on tosi hyötystä. No, aikaa tää otti. Nyt kuitenkin on valmista kaikkien pilareiden osalta ja seuraavaksi sitten jatkuu toi hirsikehikon rakentaminen. Se, että tuliko sitten hyvää tai halpaa, niin se on hyvä kysymys. Hyvyys selvii sitten joskus, mutta kyllä mä nyt uskoisin, että noi ei tosta mihinkään liiku, kun ne lähtee sieltä peruskalliosta. Ja betonit ja muut pitäisi olla kaikki pakkasen kestävää. Että en usko, että talvi on ongelma. Ja tuliko halvaksi? Mä varmaan voisin laittaa jonkun laskelman tuohon videon loppuun, että mitä nämä tarvikkeet tuli maksamaan. Kyllähän niin joku satanen meni, mutta ehkä mä laitan tähän vielä tarkemman laskelman, että mitä tämä maksoi. Aikaa meni kyllä. Ja tää oli mun ensimmäinen kerta ikinä, kun mä rakennan mitään tällaista. Varmasti meni opetteluukin paljon aikaa, mutta se on taas kaikki kotiin päin. Menisi varmaan aika paljon nopeammin, jos nyt tekisi saman uudelleen. Ja yllätyksiä kannattaa varautua. Tässä kun noita kuoppia kaivelee, niin maa on hyvin erilaista eri kohdissa. Välillä on syvempää, välillä on matalampaa, välillä tulee isoja puiden juuria. Kaiken näköistä sieltä tulee vastaan. Kova homma oli, mutta olen näihin perustuksiin kyllä tyytyväinen. Hyvät niistä tuli. Komeat ja jykevät tolpat. Nyt on kuopat täytetty ja perustushommat valmiit. Pääsee jatkaa seuraavia.